mitäs meillä on nyt sit luvassa? Onko tämä nyt seuraava setti, niin kun sun tämmönen aamupala vai välipala vai mitä me tullaan maistamaan? No tää on semmosen Elsen kiireisen aamun aamupala. Että mä en ole todellakaan mikään aamuihminen ja joo, kuitenkin aamupala on niinku päivän tärkein mun mielestä. Asia saada sitä ravintoa ja saa se elimistö käyntiin jo heti aamusta, jotta jaksaa sitten treenata ja liikkua. Ja jos mulla ei ole aikaa sitä munakasta tehdä tai jotain muuta smoothia, niin tää on vielä paljon tehokkaampi ja vauhikkaampi juttu, minkä mä teen teille. Alright. Elikkä, mulla on täällä kananmunia. Joo. Raakoja sellaisia. Lady Sulberia kyllä rupeaisi nyt pikkasen jännittää, nimittäin mä en ole ikinä koskaan syönyt raakaa kananmunaa. Sä saat aloitella yhdellä, mä otan heti kaksi. Ja totta kai tää voi tehdä vaikka johonkin appelsiinimehuun. Siis tää on niinku yleinen nimenomaan teillä fitnesspiireissä, koska mä veikkaan, että normi kuntoilija ei välttämättä, tää ei ehkä kuulu sellaisen perus aamiaiseen. No, ehkä fitness ja kyllä mä tiedän paljon niinku hiihtäjiä, tämmöisiä kestävyysjuoksijoita ja muita, jotka niinku vetää ihan punan näin, rahka. Eiköhän? Siis pitääks mun ykkösellä täällä tästä vetää? No ykkösellä tai kakkosella ja sit mulla on ihanasti tuolla vielä sen jälkeen, ettei jää päivä pelkästään. Tähän on vähän marjoja ja käsypähkiöitä, niin mä saan sen, että semmonen hyvä, tehokas aamupala. Mut kulatetaan eka nää. Nyt vaan rohkeasti. Mä jään nauttimaan näitä. Ihan hyvä, ei maistu paljon millä. Se oli itse asiassa paremmin, mitä mä kuvittelin. Sitten mulla on vähän tuolla vielä keitettyä munia. Nää on helppo ottaa evääksi. Tosi näppärä. Lähtee sinne salille, syödä välipalan sitten päivän aikana. Tää oli pikainen aamu. Nyt treenaa ja jumppale ja kananmunat messi. Kultamuna. Läheltä kotoisin.